Joo, tervetuloa lounastauon jälkeen tänne jatkamaan keskustelua ja tuloksesta. Ja minulla on tosiaan ilo ja kunnia olla täällä puhumassa näiden hienojen alustusten jälkeen. Ja hienoa sikälikin, että meillä on tänään kaksi aivotutkijaa tai aivojen näkökulmasta puhuvaa ihmistä täällä. Ja se sopii hyvin siihen, että nyt on tällä hetkellä kansainvälinen aivoviikko käynnissä ja sitten tähän teemaan sopii hyvin. Mä katsoin tuota neurologisten vammaisjärjestöjen sivuilta, sanottiin täällä näin, että tosiaan viikolla 11 vietetään kansainvälistä aivoviikkoa. Suomessa neurologisten vammaisjärjestöjen aivoviikon teemana on aivoterveyttä läheltä. Aivoterveyden avaimia löytyy helposti arjesta ja lähiympäristöstä, muun muassa luonnossa liikkuminen, sosiaaliset suhteet, yhteisöllisyys, hyvät ravitsemusvalinnat sekä kulttuuriharrastukset tukevat aivoterveyttä ja auttavat tutkitusti pienentämään monien aivosairauksien riskiä. Eli täällä tuemme toinen toistemme aivoterveyttä samalla. Tosiaan Minna lopetti esitykseensä sanomalla, että se muutos aivoissa on se tulos. Ja mä lähden siitä liikkeelle, että aivot mahdollistavat tuloksen. Tosiaan mä oon neurologikoulutukseltani ja myös aivotutkija ja lähestyn tätä tulosta siinä mielessä aivojen ja neurologin näkökulmasta. Aivot tosiaan mahdollistaa ihmisen tuloksellisen toiminnan. Aivoissa on meidän persoona, meidän kokemukset, tunteet, elämykset, tavoitteet ja sieltä lähtee liikkeelle kaikki meidän tavoitteellinen tulokseen tähtäävä toiminta. Se on meidän mielemme koti. No mitä tulos sitten on? Sitä ollaan lähestytty monesta eri kulmasta tänään ja jatketaan lähestymistä eri kulmista. Ja mä ajattelen sen niin, että se on toiminnan tämmöinen aikaansaannos, lopputulos, saavutus tai seuraus. Ja mitä tekee vaikuttaa sitten tulokseen, niin meidän halut, mitä me haluamme, mikä meidän motivaatiotasomme on, meidän mahdollisuudet, kykymme ja erilaiset valinnat, että mitä me valitaan, mihin suuntaan lähdetään liikkeelle, mitä tekoja tehdään. Olosuhteet ja lopulta sitten sattumakin vaikuttaa tulokseen. No, tulos tosiaan voi olla, se voi olla joko yksittäisen ihmisen tulos, joku tavoitteellisen, asetetaan vaikka urheilusuoritus tavoitteeksi. Se voi olla tämmöinen tulos tai se voi olla työyhteisön tulos, yhteisen toiminnan tulos. No se voi olla tämmöistä taloudellista toimintaa, taloudelliseen hyötyyn tähtävä tulos. Tai sitten se voi olla esimerkiksi tämmöistä vaistovarasta toimintaa ja siinä tulos on esimerkiksi hengissä säilyminen. Ja se on tietysti ihmisen kannalta merkittävä tulos. Tuloksellinen toiminta voi jossain määrin liittyä myös nautintoihin, nautinnolliseen toimintaan, ystävyyssuhteisiin, sosiaalisiin suhteisiin ja sitten tähän taiteeseen ja luovaan toimintaan. No se miten me arvioidaan laatua, niin se riippuu tosiaan siitä näkökulmasta. Ja tosiaan, kun mä otan seistä täältä, näkee kaikki paremmin, niin se riippuu siitä, että tarkastellaanko me asiaa ihmisen kannalta, yksilön kannalta, vai siinä akselilla ihminen kosmos sieltä kosmoksen kannalta. En tosin tiedä, mikä olisi tulos kosmoksen kannalta, mutta sitten mitä tahansa siitä välistä, niin se tuloksen laatu ja merkitys riippuu tosiaan tästä näkökulmasta. Ja ihmisen elämässä se tulos riippuu sitten siitä, että mietitäänkö me sitä ihmisen elämän kokonaisuutta vai jotain eri osa-aluetta, työelämää, materiaa, taloutta, terveyttä, sosiaalisia suhteita vai tosiaan sitä elämän kokonaisuutta. Ja tähän tulokseen ja sen arviointiin liittyy sitten paljon myös asenne, mikä asenne siihen toimintaan tai tulokseen on. Thomas Edison sanoi, että en epäonnistunut, löysin 2000 keinoa, tai keinoa, miten hehkulamppu ei syty. Eli tämäkin on tulos, vaikka lopulta sitten löytyy myös se, miten se hehkulamppu syttyy. No niin, tässä on sitten kevennyksenä ameba-vaimon alkuttaa miehelleen
ärsykevaste, etkä koskaan ajattele. No tosiaan, ameboilla tämä voi olla näin ja voi olla ehkä sitten muillakin eläimillä. Tätä käyttäytymistä kuvaa tämmöinen hyvin jäykkä ärsykevastetoiminta. Tämä on synnynnäistä vaistonvarasta, toisaalta hyvin robusti ja sama ärsyke johtaa aina samaan vasteeseen. Mutta ihmisillä sama ärsyke voi johtaa hyvinkin monenlaiseen vasteeseen tai monenlaiseen lopputulokseen. Me voidaan huomioida tilanne ja meidän käytös on joustavaa. Ja se, mikä mahdollistaa tämän joustavan käytöksen, sen, että sama ärsyke ei aiheuta aina samaa lopputulosta, on meidän hyvin toimivat aivot ja erityisesti sitten aivojen otsalohkot. Tosiaan otsalohkot on keskeinen tässä, toki koko aivot ja hermoverkostot tältä otsalohkoista aivojen muille alueille, niin nämä on se, mikä mahdollistaa sen, että ihminen voi huomioida aiemman kokemuksen, tulevaisuuden tavoitteet, sosiaalisen ympäristön ja monet muut tekijät, tunnetilat ja ottaa ne tänne ikään kuin ärsykkeen ja vasteen väliin ja muokata sitä lopputulosta näiden pohjalta. Eli meidän hyvin toimivat aivot ja nämä otsalohkopiirit vapauttaa meidät tämmöisenä ärsykevasteautomaattina olemisesta. Me voidaan, meidän käyttäytymistä ei säätele vaan välitön hyöty, välitön nautinto, vaan me voidaan tähdätä sinne tulevaisuuteen. Me voidaan ikään kuin vapautua elämisestä tässä ja nyt. Me voidaan luodata sinne menneisyyteen, ottaa sieltä voimaa erilaisista kokemuksista ja sitten tosiaan suunnata sitä toimintaa sinne tulevaisuuteen. Eli nämä aivot ja otsalohkopiirit todellakin mahdollistaa tämän pidemmän tähtäimen tuloksen, tämän lyhytaikaisen tuloksen sijaan. Tästä keskusteltiinkin aikaisemmin, että mitä optimoidaan, sitä ihan lyhyttä tulosta vai pidemmän tähtäimen tulosta. Ja kyllä meidän täytyy miettiä sitä pidemmän tähtäimen tulosta. Meillä on sellaiset aivot, jotka mahdollistaa sen, että me ei olla lukittuja vaan tähän välittömään tämän hetken tilanteeseen. Tästä voisi nyt esimerkkinä, että silloin jos meillä ei otsalohkot hyvin toimi, on ne sitten sairauden tai vamman takia, että toimii huonommin tai ei ole vielä kehittynyt niin kuin lapsilla, niin silloin sanotaan nyt vaikka, että tuossa olisi suklaakakku pöydällä, niin helposti sen suklaakakun söisi siitä huolimatta, että tämä ei ehkä olisi sopiva tilanne siihen tai että juuri söin tuossa. Mutta ne otsalohkot ikään kuin mahdollistaa sen huomioimisen, että nyt ei ole sopiva tilanne ja se ärsyke ei aiheuta ikään kuin sitä ilmiselvää vastetta. Mutta silloin tosiaan, jos otsalohkojen toiminta on häiriintynyt tai ne ei ole kehittynyt, niin silloin yleensä se tietty ärsyke johtaa siihen tiettyyn tekoon tai vasteeseen. No, otsalohkot voidaan jakaa eri alueisiin ja niillä on eri rooli tässä meidän tuloksellisessa, tavoitteellisessa toiminnassa. Ja tässä on nyt kuva aivoista, ihmisen aivoista, tätä alhaalta päin katsottuna. Tässä on takaraivon pikkuaivot ja täällä on sitten otsalohkot ja tämä vihreä alue on tässä heti silmien yläpuolella tuolla otsalohkojen alaosissa ja se on tärkeä rakenne siinä, että me voidaan huomioida meidän tunteet ja vaistoja ja sosiaalinen tilanne myös, kun me tehdään päätöksiä. Eli me voidaan tehdä valintoja meidän vaistoja tunteiden mukaan. Mutta jotta me otettaisiin järkikin mukaan niihin valintoihin, niin me tarvitaan sitten tämä aivojen otsalohkojen tämmöinen sivuosa sinisellä tässä kuvattu. Tässä on tosiaan aivojen sivulta tämä kuva. Tämä otsalohkojen alue mahdollistaa sen, että me huomioidaan ne meidän tavoitteet, luodaan ne meidän tavoitteet ja sitten toisaalta suunnitellaan se strategia, että kuinka me päästään näihin tavoitteisiin. No sitten me ollaan tehty valinta, mitä me halutaan ja me ollaan tehty suunnitelma, kuinka me tehdään se, niin me tarvitaan vielä se drive siihen, motivaatio tehdä tämä asia. Eli täällä otsalohkojen keskiosissa on alue nimeltä pihtipoimu ja se on tietynlainen tämmöinen aivojen energiakeskus, joka mahdollistaa sen toimintaan ryhmittymiseen ja sen, että me ylläpidetään sitä toimintaa aina sinne saakka, että päästään tavoitteeseen tai tulokseen. Ja tämä on myös, nämä kaikki alueet voi vaurioitua erilaisissa vammoissa tai sairauksissa ja sitten johtaa ongelmiin juurikin näissä asioissa. Ja mä puhun myöhemmin vähän tästä
tätä sanotaan orbitofrontaalialueeksi, en tiedä mikä sillä olisi hyvä suomenkielinen termi. Satutta tietää. Niin, joudun nyt käyttää tämmöistä vaikeaa sanaa tälle, mutta kuitenkin mä puhun myöhemmin tämän alueen vauriosta ja mitä se tarkoittaa, kun se alue vaurioituu. Ja tosiaan, jos esimerkiksi tämä pihtipoimun alue vaurioituu, niin kuin monesti aivovammassa voi olla häiriö tämän alueen toiminnassa, niin silloin on haasteita juuri siinä motivaatiossa, että on vaikea tehdä semmoisia asioita, jotka vaatii ikään kuin ponnistelua ja jotka ei ehkä ole niitä kaikista mieluisimpia asioita. No, tarkkaavuus on myös edellytys meidän kaikille tahdonalaiselle toiminnalle. Me tarvitaan tarkkaavuutta. Se on oikeastaan niin kuin se ensimmäinen asia ennen kuin meidän aivot käsittelee tietoa muuten. Ja tarkkaavuus, sille käytetään usein metaforana tämmöistä taskulampua. Ja tässä on kaveri tosiaan seisoo taskulampun kanssa ja siinä on pimeä ympäristö, mutta taskulampun avulla sitten nähdään, että siellä on rakennuksia ja puuta. Ja samoin me toimimme tarkkaavuus ja se, minkä takia me tarvitaan tarkkaavuutta, on se, että meidän aivoilla on rajallinen prosessointikapasiteetti ja meidän täytyy valita itse kunakin hetkenä, että mikä on juuri tällä hetkellä mulle se kaikista tärkein asia prosessoitavaksi. Ja siihen kohdennetaan sitten nämä rajalliset ajojen prosessointiresurssit. Ja tämä on tosiaan edellytyksenä ihan kaikille, sanotaan että vaikka muistamiselle. Me ei voida muistaa asioita, mihin me ei ole kohdennettu tarkkaavuutta ensin. Ja jos ne auton avaimet on aina hukassa, niin ei välttämättä ole kyse siitä, että muistissa olisi ongelmaa, vaan saattaa olla kyse, että se on, ne auton avaimet on laittanut ilman mitään huomiota, ilman tarkkaavuutta siihen, että mihin laittoi ne avaimet. No, meidän aivoissa on ikään kuin kaksi tarkkaavuusjärjestelmää. Siellä on tämmöinen tahdonalainen tarkkaavuus, joka palvelee meidän tavoitteita ja tavoitteiden kannalta tärkeitä asioita. Me kiinnitetään huomiota niihin asioihin, mitkä meillä sillä hetkellä on tavoitteena. Esimerkiksi te olette nyt hyvin tarkkaavaisen näköisiä, kuuntelette mua tässä, mutta jos ulkoa kuuluisi yllättäen joku kova ääni tai sanotaan, että tulisi savun tuoksua jostain, niin teidän tarkkaavuus kohdentuisi tämmöiseen niin kuin teidän hyvinvoinnin kannalta tärkeimpiin asioihin, niin kuin tämän mun luennon kuuntelemisen sijaan, ja ehkä mäkin siinä vaiheessa sitten lopettaisin tässä. Eli tässä niin kuin huomaatte sen, että se tärkeintä sen ihmisen toiminnan kannalta, että nämä on tasapainossa. Nämä järjestelmät, toisaalta tämä tahdonalainen tarkkaavuus ja toisaalta tämä automaattinen tarkkaavuus, joka tukee sitä sekä yksilön että lajin hengissä säilymistä. Ja myös erilaisissa vammoissa ja sairauksissa sitten tämä tasapainotilanneiden tarkkaavuusjärjestelmien kohdalla saattaa kärsiä. Eikä kumpikaan ole hyvä, ei se, että me koko ajan kiinnitetään vaan niihin, juuri siihen meidän tehtävään huomioon sitten tämän automaattisen tarkkaavuuden kustannuksella, eikä myöskään sitten toistepäin, jos me aletaan liiallisesti erilaisiin uhka-ärsykkeisiin kiinnittää huomioon, eikä enää sitten pystytäkään keskittyä tämmöiseen tavoitteelliseen toimintaan. No, mennään sitten näihin toiminnanohjaustoimintoihin, noin mitä mä puhuin sinne otsalohkojen tehtävistä. Ne on juuri näitä toiminnanohjaustoimintoja, ja toiminnanohjaustoiminnat on ikään kuin se korkein tiedon käsittelytaso. Se on tämmöinen sateenvarjotermi, joka käsittää monia eri tiedonkäsittelytoimintoja. Ja ne on ne, jotka ohjaa sitä, että kuinka me käytetään aivojen muita alueita ja muita tehtäviä tehokkaasti hyväksi. Ja tässä nyt tosiaan metaforana usein on tämmöinen kapellimestari ja orkesteri. Ja tämä kapellimestari on tämä toiminnanohjaaja. Ja sitten nämä orkesterin jäsenet on sitten näitä aivojen muita toimintoja. Ja vaikka nyt tässä myöhemmin kuullaan sitten tästä jatsimprovisaatiosta, missä ei tarvita sitä kapellimestaria ja silti syntyy hienoa tulosta, jos se voi näin sanoa, niin tässä metaforassa nyt ajatuksena on se, että ilman tätä kapellimestaria ei ikään kuin päästä siihen parhaaseen tulokseen, vaikka siellä olisi ihan mestarillisia soittajia. Ja samoin on aivoissa, että vaikka meillä olisi erittäin hyviä tiedonkäsittelytoimintoja, muisti olisi tosi hyvä ja avaruudellinen hahmottaminen olisi hyvä ja monet tämmöiset eri tiedonkäsittelyn osa-alueet olisi hyviä, niin jos nämä toiminnanohjaustoiminnot ei pelaa kunnolla, niin me ei pystytä ikään kuin hyödyntämään näitä muita tiedonkäsittelyasioita. Ja tästä on esimerkkinä, mä toimin tuolla Taussissa
aivovammalääkärinä, mä oon tosiaan akatemiatutkija, mutta tein myös aivovammalääkärin töitä, niin meillä oli sitten kerran siinä vastaanotolla, siinä oli neuropsykologi mun kanssa vastaanottotilanteessa ja oli mieshenkilö, oli aivovamma ja vaimo toi sitten jotenkin esille, en muistanut tarkkaan niitä sanakäänteitä, mutta vähän siinä oli viesti, että se toiminta siellä arjessa on vähän tyhmää, että siinä ihan niin kuin tuntuu, että ei oikein tajuaisi asioita. Niin tämä neuropsykologi aika nopeasti siihen napautti, että jumuta hänen älykkyysosamääränsä on korkeampi kuin yhdelläkään meistä tässä huoneessa. Että hän oli juuri testannut tämän miehen ja tämä mies oli erittäin älykäs, mutta hän ei pystynyt hyödyntämään sitä älykkyyttä siinä arjessa ja arjen tavallisissa tehtävissä. Ja siitä, tai se on se ongelma tosiaan sitten, jos nämä toiminnanohjaustoiminnot ei pelaa. No sanoin tosiaan, että on tämmöinen sateenvarjotermi, joka sisältää monia eri asioita, nämä toiminnanohjaustoiminnot. Ja siihen kuuluu muun muassa suunnittelu. Meidän täytyy suunnitella, mitä me tehdään. Meidän täytyy voida priorisoida asioita. Meidän pitää pystyä pitämään asiat ja ajatukset jonkunlaisessa järjestyksessä. Meillä täytyy olla sitä aloitteellisuutta, kykyä ryhtyä asioihin ja toisaalta viedään niitä asioita loppuun saakka. Meidän täytyy pystyä monitoroimaan omaa toimintaa, niin kun mä esimerkiksi olin tuossa alkuun ja en oikein löytänyt, mikä se paras paikka olisi. Mä huomasin, että nyt teette nää mua ja nyt mä oon Jarin edessä ja lopulta huomasin, että tässä on ehkä paras seistä. Eli monitoroin tätä omaa luentoani, että kuinka se sujuu ja yritin sitten sitä kautta vähän parantaa sitä suoritusta. Ja samalla lailla me koko ajan ikään kuin monitoroidaan sitä, että mitä me tehdään ja se mahdollistaa sen, että me voidaan korjata meidän virheitä tai toimia paremmin jossain uudessa tilanteessa tai juurikin sillä hetkellä. No sitten me tarvitaan estotoimintoja. Meillä täytyy olla kyky hillitä niitä impulsseja ja just se vapauttaa sen meidät siitä ärsykevasteen automaatista tai siitä, että aina tarttaisi siihen nautintoon kiinni heti kun mahdollista, vaan meidän pitää pystyä hillitä meidän erilaisia impulsseja ja sitten viihdyttää niitä sopivaan tilanteeseen. Meillä täytyy olla tunnesäätelyä, joskus tulee voimakkaitakin kuohuttavia tunteita, mutta tilanne on sellainen, että jos sopivaa niitä näyttää, niin meidän täytyy pystyä hillitsemään niitä meidän tunteita. Tai sitten moduloida, säädellä niitä siten, että sanotaan nyt, että naapuri tulee vastaan, että tervehdi, niin ettei siitä mene koko päivä tilalle, etteikö se nyt tykkääkään musta ja se jää päälle ikävänä mielialana, että pitää pystyä säädellä itse sitä tunnetilaa ja ehkä kertoo itsellensä, että no naapuri oli varmaan vaan kiireinen ja siitä päästä sitten niin kuin eteenpäin. Ja sitten me tarvitaan joustavaa toimintaa. Eli jos tulee joku yllättävä tilanne, niin sitten toimitaan sen yllättävän tilanteen mukaan tarkoituksenmukaisesti. Ja nämä on nyt kaikki semmoisia asioita, että jos meillä on joku aivojen sairaus tai vamma, on se sitten psykiatrinen sairaus tai neurologinen sairaus, niin näihin herkästi tulee haasteita. Ja ei pelkästään silloin, jos meillä on vamma tai sairaus, vaan meidän aivot, kaikilla meillä on niin kuin dynaamiset aivot, ne ei suoriudu koko ajan samalla tasolla, vaan vähän tilanteesta riippuen, että ollaanko nukuttu hyvin, ollaanko kuinka kuormittuneita. Minna toi hyvin esille sitä U-käyrää siinä, että ollaanko siellä stressin puolella vai päästäänkö sinne flow-tilaan. Ja nämä toiminnanohjaustoiminnot on hyvin herkkiä nimenomaan tällaisille tekijöille. No siitä tosiaan sitten, että millä lailla voi ilmentyä se, jos tarkkaavuudessa tai toiminnanohjaustoiminnossa on haasteita. Aamulehdessä viime viikonloppuna oli Johanna Juurkan kirjoittama juttu tämmöisestä perheestä, erityisesti siitä perheen äidistä, mutta joka sairasti ADHD, että tarkkaavuushäiriöjä, mutta siinä koko perhe sairasti, että myös miehellä oli ADHD ja taisi olla toisella lapsella ADHD ja sitten toisella oli vielä näitä ADHD-piirteitä. Ja tässä on nyt, otin siitä lehtiläikkeestä pienen pätkän tästä, mitä tämä äiti kertoo siitä omasta tilanteesta ja siitä, kuinka nämä lääkkeet vaikutti häneen. Ja tämä ei ole mikään niin kuin lääkityksen puolesta puhuminen, vaan lähinnä mä yritän avata sitä, että minkälaisia haasteita voi olla silloin, kun näissä toiminnanohjaustoiminnoissa ja tarkkaavuudessa on haasteita. Huomasin muutoksen, kun laitoin, siis hän on aloittanut tosiaan sen ADHD-lääkityksen. Huomasin muutoksen, kun laitoin vessassa ripsiväriä silmiin, niin pystyin meikkaamaan molemmat silmät, enkä lähtenyt tekemään välillä jotain muuta. Ennen saatoin lähteä kesken kaiken verhoja silittämään, jäntti nauraa.
Ja te voitte varmaan kuvitella sen, että miten jos tämmöinen aika lyhyt toimenpide, niin kuin ripsivärin laittaminen silmi, joka ehkä toistuu joka aamu, melkein automaattinen toimenpide, jos siinä välissä pitää lähteä verhoja silittämään, niin elämä saattaa olla aika hajanaista ja voi olla vaikeaa päästä missään sitten varsinkaan niin kuin vähemmän automaattisissa, vaativammissa, pidempijaksoisissa asioissa tulokseen. Ja tämä kuvaa mun mielestä aika hyvin juuri sitä, että kuinka nämä arjessa saattaa näyttäytyä nämä ongelmat. Ja nämä on sellaisia ongelmia monet, jotka ei sitten kuitenkaan välttämättä jää neuropsykologin testauksissa tai siellä lääkärin vastaanotolla kiinni, koska nämä tulee esille semmoisessa niin kuin meidän elinympäristössä, jossa meillä on ikään kuin vapaus toimia, jossa vaaditaan niitä toiminnanohjauksia itseltä omista aivoista, eikä niin, että joku muu ohjaa sitä toimintaa. Vaikka lapsilla toiminnot ei ole vielä kehittynyt hyvin, niin siinähän vanhemmat koko ajan säätelee, että nyt teet tota ja älä tee tota ja seuraavaksi sitä. Ja samoin sitten näissä vastaanottotilanteissa lääkäri sanoo tai psykologi sanoo, että no niin, nyt täytetään tämä kaavake ja ikään kuin pitää sen rakenteen ja struktuurin yllä ja karsii vähän niitä vapausasteita. Ja sen takia niissä tilanteissa ei sitten tule välttämättä esille nämä toiminnanohjaustoimintojen haasteet ihan samalla lailla kuin millä lailla ne sitten siellä arjessa näyttäytyy. No tosiaan me eletään informaatioyhteiskunnassa, jossa meillä on aikamoiset paineet sille, että meidän tiedonkäsittelytoiminnot toimisi optimaalisesti ja tarvitaan todellakin näitä toiminnanohjaustoimintoja. Ja silloin näihin liittyvien haasteiden merkitys korostuu, koska ne vaikuttaa ihan merkittävästi tosiaan meidän arjessa selviytymiseen ja työssä selviytymiseen. Ja siihen, tämä on yksi haaste, minkä takia perustin Tampereelle käyttäytymisneurologian tutkimusyksikön akatemian rahoituksella. Ja sen yksikön yksi keskeinen tavoite on ensinnäkin ymmärtää paremmin aivojen ja mielen toimintojen suhdetta ja sitä, miten ne on muuttunut sitten aivosairauksissa ja vammoissa, mutta toisaalta paremmin havaita, löytää objektiivisesti tämmöisiä tunnesäätelyn, käyttäytymisen säätelyn ja tiedon käsittelyn haasteita. Me käytetään siellä erilaisia menetelmiä, mutta nämä keskeiset menetelmät on aivosähkötoiminnan mittaus. Tässä on koehenkilö, joka suorittaa tämmöistä tietokonepohjaista tarkkaavuutta ja toiminnanohjaustoimintoja ja tämmöisiä tunnereaktioita herättävää testiä. Ja siinä samalla sitten mitataan suorituskykyä, kuinka nopea ja tarkka hän on tässä testissä ja minkälaisia aivosähkötoiminnan vasteita sieltä tulee. Tässä en mene tarkemmin näihin, että mitä me täältä katsotaan. Tässä on esimerkki näistä aivosähkötoiminnan vasteista ja tässä tehtävässä täällä tulee monenlaisia näköärsykkeitä ja niihin tiettyjen ohjeiden mukaan reagoidaan. Ja sitten siellä on tämmöisiä häiriöärsykkeitä, tunnepitoisärsykkeitä, joilla ei ole mitään roolia sen tehtävän kannalta. Sinänsä nämä on tämmöisiä häiriöärsykkeitä ja me voidaan katsoa sitten, kuinka paljon tämmöinen tunnepitoinen häiriöärsyke varastaa niitä tarkkaavuusresursseja, miten se heijastuu sinne aivojen sähköiseen toimintaan ja miten se vaikuttaa siihen suorituskykyyn. Ja vaikka niin terveetkin on syytä tietysti hämähäkkiin reagoida, niin tämä on hyvin tällainen primitiivisesti vahvasti koodattu aivoihin, että meidän täytyy nopeasti olla valmiita havaitsemaan uhka ja reagoimaan siihen, mutta sitten toisaalta meillä on nämä otsalohkotoiminnot, jotka sitten nopeasti kertoo, että hei, se oli tietokoneen ruudulla, se on piirretty hämähäkki, että ei syytä huoleen. Mutta silloin, jos jää niin liiallisesti päälle se reagointi siihen uhkaan liian voimakkaasti, niin se saattaa sitten ilmentää niitä arjessakin tämmöisen tunteiden ja tarkkaavuuden säätelyn haasteita. Ja tässä meillä on nyt potilasryhmä, jolla on juuri siellä aivojen täällä keskiosissa silmien päällä olevalla alueella, siellä orbitofrontaalialueella on se vaurio ja täällä on sitten muuttunut reagointi näille hämähäkeille verrattuna sitten terveisiin koehenkilöihin. No, tämä orbitofrontaalivaurio on tosiaan semmoinen vaurio, joka vaikuttaa tunteisiin ja vaikuttaa hyvin monenlaisiin asioihin siinä elämässä. Tässä on tämmöinen historiallinen tapaus, keissi nimeltään Phineas Gates. Hän oli rautatietyöläinen ilmeisesti jonkinlaisessa esimiestehtävässä. Ja sitten tässä tapahtui tämmöinen hyvin ikävä onnettomuus, jossa hän oli tiivistämässä rautatangolla ruutia, kun tämä ruuti sitten räjähti ja tämä tanko lensi
valtavalla voimalla tästä poskipäästä ja läpi ja otsasta ulos. Se ei jäänyt tuohon päähän, vaan se lensi se tanko siitä läpi. Ja tämä oli merkittävä tapaus. Alkuun siinä lähinnä kiinnitettiin siihen huomioon, että no ensinnäkin, että hän jäi henkiin. Hän ei juurikaan menettänyt tajuntaansa. Siinä talutettiin sitten jonnekin vankkureille, joilla vietiin sitten kotiin ja lääkärin hoitoon. Ja hänen lääkärinsä Harlow sitten raportoikin tästä tapauksesta. Ja ensin ajateltiin, että näillä otsalohkoilla ei ole kauheasti merkitystä ihmisen toiminnan kannalta, koska hänen puhekykynsä säilyi, hänen liikuntakykynsä säilyi. Ja alkuun näytti, että ei tästä juurikaan mitään hänelle jäänyt. Että lähinnä toisen silmän näön menetys tuli. Mutta sitten aika pian kuitenkin huomattiin, että Gates ei ollut enää Gates. Hänen persoonansa oli muuttunut. Hänen omaisensa huomasi, että hän ei ole enää sama ihminen. Hän ei enää pystynyt niihin rautatietyömiehen tai esimiehen tehtäviin, eikä pystynyt ylipäänsä pitämään enää tämmöistä pitkää työpaikkaa. Eli enää ei syntynyt tulosta siellä työpaikalla ja hän rupesi sitten kiertelemään maailmaa silpuksen mukana ja näytti tätä tankoa ja tätä onnettomuutta ja lopulta päätyi San Franciscoon, jossa hän kuoli ilmeisesti sitten tämmöisen aivovamman jälkeisen epileptisen kohtauksen vuoksi. No, tämä on yksi potilasryhmä, jota me tutkitaan siellä käyttäytymisneurologian tutkimusyksikössä. Ja tämä on sillä lailla tärkeä tutkia näitä, että he suoriutuvat tosiaan näistä neuropsykologisista testeistä yleensä täysin virheettömästi, päällepäin ajatellen. Siis he on usein saattaa olla terveitä nuoria miehiä, toki voi tulla kelle tahansa päävamma, mutta päällepäin voivat olla niin kuin terveyden perikuvia, eikä kukaan päällepäin näe, että olisi missään älyllisissä toiminnoissa tai ylipäänsä missään toiminnoissa mitään vikaa. Ja sen takia aivovammasta puhutaan joskus tämmöisenä näkymättömänä vammana, että ympäristö ei ymmärrä sitä kaikkea, mitä se aiheuttaa. Ja nimenomaan silloin, jos tämä alue on vaurioitunut, ja tosiaan tämä voi saada huomattavasti vähemmän dramaattisesta asiasta kuin että saisi tämmöisen ruudin tiivistystangon päähän, vaan tämä tulee ihan sillä mekanismilla yleisesti, että liukastuu kadulla ja lyö takaraivonsa maahan ja aivot kun on tuolla kallon sisällä ja ne liikkuu siellä aivoselkäydinnesteessä, ne liikkuu edestakas suhteessa sitten tähän kallon pohjaan ja kallon pohjassa on tämmöisiä teräviä luurakenteita ja kun ne aivot sitten kulkee niiden luurakenteiden yli, niin ne raapiutuu niihin ja vaurioituu ja tässä on juuri semmoisella mekanismilla tullut sitten ja potilas on kuollut ja kuoleman jälkeen on nämä aivot tutkittu ja siellä nähdään sitten näillä otsalohkojen alueella runsaasti ruhjeita ja verenvuotoa ja tässä nähdään sitten vähän onnekkaammalla potilaalla, joka on hengissä, niin kuvannustutkimuksissa sitten näitä verenvuotoja tällä alueella ja aivoruhjetta. Ja sitten tässä on sitten näistä meidän potilaista, joita me tutkitaan, niin tehty tämmöinen kuva vaan, missä näkyy, että millä alueella näillä potilailla on ollut se vaurio. Ja tosiaan me yritetään paremmin ymmärtää sitä, että minkälaisia haasteita näillä potilailla on ja myös kehittää sellaista mittaria, jolla objektiivisesti ikään kuin saataisiin kiinni se tunnesäätelyn vaikeus tai ne vaikeudet, mitä näillä potilailla on. Sen verran vielä tämän alueen vaikutuksesta valintoihin ja käyttäytymiseen. Et tosiaan joskus aikaisemmin ajateltiin, että ikään kuin se järki on tärkeä valintojen kannalta ja tämä on tänään joskus aikaisemminkin tullut esille, että tunteet on hyvin tärkeitä meidän toiminnan kannalta ja päätöksenteossa ja ne ohjaa meitä usein niin kuin ikään kuin meidän kannalta oikeaan suuntaan. Tästä on tämmöinen koe tehty Iowa Gambling Task, niin kuin tämmöinen uhkapelitehtävä, jossa on kaksi korttipakkaa, toinen on tämmöinen pienen riskin korttipakka ja toinen on iso riskin korttipakka ja alkuukohenkilö ei tiedä, että minkälaisia nämä korttipakat on, vaan sattumanvaraisesti alkaa nostaa niistä korttipakoista kortteja. Ja terveet koehenkilöt sitten yleensä jossain vaiheessa huomaa, että hei, tässä tulee isoja voittoja, mutta isoja menetyksiä ja pidemmällä tähtäimellä se pienen riskin pakka johtaa parempaan lopputulokseen. Nämä terveet koehenkilöt, sitä päätöksentekoa ohjaa semmoinen tunneresponssi, josta ne ei alkuun ole edes tietoisia, kädet rupeaa hikoilemaan, vatsassa rupeaa nipistelemään, näitä pystyy niin kuin mittaamaan. Eli tulee tämmöinen autonomisen hermoston reaktio siihen, kun on meinaa ottaa siitä suuren riskin pakasta. Ensin tämä autonomisen hermoston reaktio tulee siihen, kun sä oot hävinnyt, niin siinä tulee semmoinen
reaktio, voimakas autonomisen hermoston reaktio, ja myöhemmin siitä tulee tämmöinen ennakoiva reaktio, että jos meinaat ottaa siitä korkean riskin pakasta, niin sinulle tulee se sama reaktio kuin siinä häviötilanteessa, jolloin sä, ennen kuin sä edes tiedostat, että tämä on huono pakka, niin sä ohjaudut niin kuin automaattisesti ottaa siitä paremmasta pakasta, joka johtaa niin kuin parempaan lopputulokseen pitkällä tähtäimellä. No näillä potilailla on se orbitofrontaalivaurio, niin heille tulee ihan normaali autonomisen hermoston reaktio siitä häviöstä, mutta heille ei tule tätä ennakoivaa reaktioa, joka ohjaisi heitä tekemään ikään kuin sen valinnan oikein elämässä. Ja tämä saattaa sitten näyttäytyä, siis tämä on tämmöinen laboratoriotesti, mutta sitten oikeassa elämässä se on, että sä hakeudut väärien ihmisten pariin, sä teet erilaisia vääriä valintoja, jotka johtaa sitten elämän kannalta epäsuotuisiin tilanteisiin. No, ihan lyhyesti vaan, en mene sen enempää tähän näin, niin lähinnä näistä, minkä tyyppisiä potilaita ja mitä asioita me tutkitaan siellä meidän käyttäytymisneurologian tutkimusyksikössä, niin yksi on neuromodulaatiohoidot. Nämä neuromodulaatiohoidot on semmoinen no, nykyään jo käytössä oleva, mutta erityisesti tämmöinen tulevaisuuden hoitomuoto vaikeiden neurologisten ja psykiatristen sairauksien hoitoon ja silloin kun lääkehoito tai muut hoidot ei riitä. Ja me tutkitaan sitä, että miten nämä tämmöiset esimerkiksi syväaivostimulaatiohoito, jossa laitetaan tämmöinen sähköjohto aivojen syviin osiin ja sillä pyritään moduloimaan niitä häiriintyneitä hermoverkostoja ja niiden toimintaa, niin miten se sitten vaikuttaa muuten ihmisen mielen toimintoihin, tiedon käsittelyihin ja tunnereaktioihin. Ja me saadaan tässä erittäin arvokasta ainutlaatuista tietoa ihan ihmisen aivojen toiminnasta yleensä, mihin tietyt näiden hermokohtojen solmekohdat, miten ne osallistuu näihin tiedonkäsittelytoimintoihin ja toiminnanohjaustoimintoihin ja tunteisiin ja toisaalta miten meidän pitäisi sitten näitä parametreja säätää tässä neuromodulaatiohoidossa, jotta saataisiin mahdollisimman hyvä hoitotulos ilman sitten tämmöisiä mielen toimintoihin kohdistuvia sivuvaikutuksia. No, näistä tavoitteista tosiaan, meidän tavoitteena on ymmärtää terveiden aivojen toimintaa ja näitä aivorakenteita ja mekanismeja siellä mielentoimintojen taustalla ja sitten sitä, miten ne on muuttunut erilaisissa aivosairauksissa, vammoissa ja myös näiden neuromodulaatiohoitojen seurauksena. Ja tämä kaikki luo pohjaa potilaiden kuntoutukseen ja hoitoon. Ja se, minkä takia tätä kannattaa tehdä, on se tavoitteena se ultimate goal on, että nämä yksilöt ikään kuin omassa elämässään pääsee parhaaseen mahdolliseen lopputulokseen näistä haasteista huolimatta. Ja toisaalta yhteiskunta pääsee parhaaseen mahdolliseen lopputulokseen siten, että nämä yksilöt toimii täyspäisenä yhteiskunnan tai täyspainoisena yhteiskunnan jäseninä. Ja sitten vielä ihan viimeinen asia, lopetan tähän, mutta ajattelin, että olen kuntoutuslääkäri. Ja kuntoutuksessa aina me ei pystytä ikään kuin korjaamaan sitä, missä on haasteita, että jos on vaikka muistin ongelmaa, niin me välttämättä pystytään sitä muistia palauttamaan. Mutta yksi tärkeä asia on antaa niitä ohjeita, että kuinka sitten pärjätään sen muistivaikeuden kanssa, mitä uusia strategioita on, jotta niin kuin selviydytään niistä tehtävistä tiettyjen haasteiden kanssa. Ja niin kuin mä sanoin, niin meillä kaikilla on välillä aivotoimintoja haasteita. Meillä ei kellään koko aikaa toimi aivot optimaalisesti. Välillä tulee ylikuormitustilanteita, on ne sitten stressistä tai mistä muusta hyvänsä asiasta johtuen. Niin mä ajattelin, että mä annan nyt sitten tähän loppuun kolme asiaa, niin kun keskustellaan niin ikään kuin eväksi tästä alustuksesta, että mitä voi tehdä silloin, kun aivot ylikuumenee. Silloin kannattaa pysähtyä, sitten rentoutua ja uudelleen fokusoitua. Kiitoksia.